Koulu kiusattuu. Alaasteen 1-4-luokan sain olla raossa, mutta sen jälkeen rupesi koulunkäynti olemaan suomeksi sanottuna kamalaa. Pari nuorempaa koululaista kiusas ja haukku. Vajaa älykkäys ja ruumiinrakenne muodossa olen ollut koko elämäni tukeva. Muutaman kerran koulumatkoilla juoksin isoveljen asunnon ovelle turvaan. Muistan senkin, kun mulla oli tuliterä nishikin maastopyörä, mustavalkoinen, ja se varastettiin ja heitettiin ruusumaria pensaaseen. Eli ne koulukiusajat. Pelkäsin jopa 7-luokan kotitaloustunnilla, että piti olla avustajan olla mukana. Sitä ei pitäisi tapahtua. Siitä jäi sunnuntaisin oleva ahdistus ja pelko, kun kroppa sanoi, että maanantai on seuraavaksi. Tämä oli aivan totta. Kiitos, kun katsoit videon.